Silloin kun mulla on 19, niin mä kaunttasin jo 16. Tää kupeseippi aika lyhyt. .677 kameralla. Let's go! Kyllä varmaan. Äijä toi joku PB top 5 varmaan. On. Mulla on se... Mikä se on? Ei, en mä sinne mä en uploada. Niin. Ei! Toi sulla on 9. Ei, mutta tää onkin legit kokkaa, mitä vittua? Kuvahan tää, joo. Siis siellä on vaan se yksi private postaus. Hä? Ei oo. Ei, sä mietit mun yhtä eri kanavaa. Sandboxful Streams. Mä oon semmonen Sigma. Nimi-idea ei ollut mun. Mut mä oon siis ainut, joka sinne on tehnyt kontenttia. Se on periaatteessa koko perheen. Siis minä ja mun veli ollaan ainut, jotka sinne on tehnyt mitään. Okei, mitä vittua tää Avki kokkaa? 10.17 PPA. Mun pitää saada tyyli joku PR-single. Niin, PB sama asia. Kyssä. Come on.